on se helpon näköistä. Ajetaan itse kukin semmonen kierrosmäärä kuin haluu. Niin, mutta eikö aikaa varataan sillä, että parikin kierrosta voi ajaa? Vai eikö Jukka ei tähän varmaan ole vielä, otetaan koulutusjuttuja tuolla? Ehkä sitten siellä niin. On tää Jukka kestävä. Jukka näyttää miten kolpitaan. Hienosti! There's nothing much to do but wait. How many hours on in a corner club? So the band is gathering to plan the daily food. It is 4 hours and the world goes down. Hienosti! Hyvä! Kuinka pehmeä voi olla miten sitten saisi oikein kuvaa, kun tää on ihan lakritsi. semmoista välikovaa, ettekä huomioi niinku keulia kunnolla ylöspäin. Tai tuutte semmoista välinopeutta, niin silloin se voi heittää sen takaisin. Jaha, nyt Jukka tulee. On se helppo. Hyvä! Noin, hienosti meni Jukan opit perille. Et tässä nyt miten, kun tässä on näkee tuon 2 linjaa, joko ulkokurvista ja sitten tuonne kivikkoon tai sisäkurvista. Niin melkein ulkokurvista voi hyvin mennä persen penkissä mutka ja heti perse ylle tuohon kivikkoon. Tuossa kivikossa ei oikein voi ajaa persen penkissä, sitten lyö hanuriin aika pahasti. Jes, hienosti. Jaha, sisäreitti. Hienosti. Laukkanen ulkopuolista. Ja ulkokurvi. Keskinopeudenhan tää mittasi kuitenkin 21 ja tuolla pääsi vaan 20. Kopsahtaa. Mä oon ainakin niin jotenkin lapselle, että mä lähden heti pirroon.